Sotainvalidien veljesliitto on heidän itsensä vuonna 1940 perustama järjestö. Sotainvalideja on tällä hetkellä noin 1500 ja puoliso- ja leskijäseniä reilut 6000. Kun ikä on jo tullut runsaasti, niin on tietysti selvää, että toiminnan sisältö ja myöskin tapa toimia on muuttunut. Mutta se, mikä on säilynyt, on yhdessä tekemisen meininki. Ja se tuottaa heille iloa, antaa turvallisuutta ja ennen kaikkea antaa heille vertaistukea.